Tämä on Viini TV Suomen muutosvastari, tai se Viini Media, menossa mukana Arto Viininpirun Koskelo sekä Ilkka Isontalon Antti Siren. Me perinteisesti tehdään tämmöisiä pitkiä sohvapläjäyksiä, joita kukaan jaksa katsoa, jopa 10 minuuttia. Mä ajattelin, että tällä viikolla tehdään jotain vähän erilaista. Yksi viini, pari minuuttia, that's it. Yes, eli Viini TV avaa terassikauden tämmöisen alkon uutuudella kuin La Capra Fuhara Etelä-Afrikasta. Hassun näköinen etiketti, se mikä se on tässä on hauskaa. Joo, tuossa kun vuohi kantaa jotain tavaroita. Otat tuosta lasit, niin kaartaa menee. Tässä on rypälesekoitus on suhteellisen mielipuolinen, eli tässä on 50% Sangiovese ja loput sitten Sirahi ja Grenache. Siis Sangiovese Etelä-Afrikasta? Kyllä, ja Darlingin alueelta, joka ei alueena kannattaa tuttu, mutta sijaitsee sinne länsirannikolla. Okay. Mitäs sanat? Aika tämmönen luumunen tuoksu, mutta siinä on vähän semmoista hedelmäkarkkivipaa. Joo, pieni candy-aspekti löytyy. Saanko tätä kritisoida? Saa. Mä en tehnyt tätä viimein. Vähän on tommonen mehukeittomainen linja tuoksussa, mutta katsotaan, jos maku parantaa tilanteen. Mihin me syljetään? Mä en pitää aukasta muuten tästä ikkunaa, että me voidaan sylkeä johonkin. Pidä sitä tota hetken kätössä. Onko se naapureita on? Joo. Oh. Vähän tommonen mehukeittomainen linja jatkuu maussa. Sangiovese tuo siihen happoja. Joku rypäle tuo siihen vähän tannineen. Mä en ihota selvää tästä sekoituksesta. Sanoisin, että tää grilliviini, terassikausi on ehkä pikkasen liian varhaisessa vaiheessa. No ei, pikkasen ehkä. Mut mun mielestä tää on hauska viini. Mihin tää lähtee? Tää lähtee kympillä 999. Niin mun mielestä tää on ihan mukava ostos. Suosittelen, koska kyseessä on aika omituinen rypäleblendi erikoiselta alueelta, niin ihan pelkästään sen takia se on mielenkiintoinen käydä kokeilemassa. Ehkä tää on niinku kokeiluhalusille joku tällainen perjantai kolla. Joo, ehdottomasti. Pannaanko peukut siellä? Pannaan peukut. Sivulle lähtee, ei voi mitään. Viini TV viimeisen 2 kuukauden aikana on varmaan annettu kaikki peukut sivulle, ainakin mä oon antanut. Toivotaan, että tulee parempia viinejä vastaan sekä meidän eduksi että teidän eduksi. Ja jatketaan ensi viikolla tai jollain muulla.